Tämmöistä näkee nykyään harvoin. Näin on. Onko jotain vikaa? Joo, jotain roskaa jossain kaasarissa. Alkaako löytyä vikaa? Ei vielä ole löytynyt mitään, eikä välttämättä löydykään niitä. Ei välttämättä näe, mutta kun kaikki putsataan ja käydään läpi, niin sitten toivottavasti käy taas. Niin. Ja kyllähän tämä kävi, mutta ei kunnon. Ei. Onko kanat tullut auttamaan? Ei, mutta porot on. Ai ja. Ne pyrkii tuonne Sisällekö? sisälle. Siellä No on niin. viileet. Niinpä. Varjoa. Tässä on tämmönen KTM Enduro 740. Ja tää olisi vähän niin kuin myynnissä nyt. Katsotaan kun saadaan käyntiin, jos joku ostaisi. Ja onhan tässä jo yksi ostajaehdokas. Katsotaan. Mm. Onko kiva ruuvata? Ei. Kui? Ei. Eikö se ole niin tuttua hommaa niin sulle? Kuuma. Joo, niin sen takia, mutta tässä on varjo. Ei. Näitä vehkeitä ei tunne, mutta tietysti tavallaan mielenkiintoista, mutta kun ei tiedä niistä yhtään mitään, ei ole mitään kuvia eikä tietoa. Mutta sitä se selviää, kun ottaa ruuvin kerrallaan auki. Onko kuuma? Onko kuuma, niin. Kaveritko tuli kaikki katsoa, olisiko jotain herkkupaloja? Helmi? Helmi? Ei kiinnosta. Meillä on vähän tämmönen sekalainen joukko näitä kanoja. Nämä mustat, mikä on kokonaan mustia, niin ne on niitä vanhimpia kanoja. Sitten meille tuli semmonen kukko. No niin, nyt lähetti. Tuli semmonen kukko, mikä oli Sussex. En tiedä, oliko puhdasrotunen vai miksi. Niin sen takia nämä nyt suuri osa kohta alkaa olla valkoisia. Katsotaanpa samalla vähän kasvihuoneeseen. Nyt on 20 päivää ollut meillä tässä, niin yli 25 astetta hellerajan. Varmaan vuosisatojen ennätys. Täällä on muuttunut kaikki. Tämä papu, minkä tähän laitoin tuommoiseen paljuun. Kuvittelin, en tiedä miten olin kirjoittanutkin, että se olisi tuommoinen borlottopapu, millä on valkoiset kukat.
Mutta nyt ratkesi sekin, että kun mä hain näitä ruusupavun toista siemenpussia, niin mä olinkin laittanut ne tähän. Tässähän on aivan valtava ihanat nämä kukkaset. Tosi kauniit. Ja hän nyt kiipee tonne ylös. En ole enää ohjannut, että nyt saa mennä sitten mihinkä itse haluaa. Ja helteen takia on tätä toista luukkua, tai ei tuossa luukkuakaan, mutta aukeamaa, niin leikkasin sen tonne ylös asti, niin pääsee ilmat vähän virtaamaan, mutta ilman puhallinta niin tuntuu, että ei se paljon ole vaihduttua ilma täällä. Mutta tuolta järveltä tulee aina vähän semmoista viileämpää ilmaa, niin se on hyvä, että se on. Tässäkin on yksi kurkku tuolla toisella puolella, niin kyllä sekin vaan nyt sinnittelee täällä ja rupeaa tekemään kurkun alkuja. 43 astetta on ollut maksimissaan täällä kasvihuoneessa. Aika paljon. Krassikin on intoutunut kukkimaan. Tämänkin voisi siirtää ulos, mutta saahan se nyt täälläkin vähän koristaa. Ja tässä nämä kurkut, mitkä oli niitä vanhoja kurkkuja, niin kyllä nekin on vaan täällä innostunut nyt. Se on tää lämpö, mikä tekee ihmeitä. Tällä puolella on sitten tämä tomaattiviidakko. Viime vuonnahan aloitin sen, että ensimmäiseen kuukauteen, reiluun kuukauteen, niin en leikkaa niitä varkaita pois, enkä muutenkaan katko mitään, vaan annan kaikkien lehtien olla ja kerätä sieltä energiaa sinne kasvuun. Ja ketkä on aikaisemmin seurannut, niin sitä on joskus selittänyt vähän tarkemminkin. Ja nyt vasta tällä viikolla niin näitä alaoksia katkoin pois, että sain vähän ilmaa virtaamaan. Ja on siellä nyt tulossa jo. Näkyykö siinä? Tuolla näkyy evakon tomaatin alkuja. Tää evakko on kyllä, kato tuossakin on jo. En tiedä näkyykö. Evakko pitäisi noin 50-senttiseksi kasvaa ja näitä kun mittasin, niin 70 senttiä on nämä evakot. Niitä on mulla, onko mulla 5 kappaletta niitä tässä. Nämä 2 on kyllä kanssa evakkoja, kukkivat tosi hyvin, että kovasti kiitoksia Sailalle näistä siemenistä. Ne on ollut kyllä ilon aihe. Ja täällä sitten Vienankarjalaa on nämä. Ne on semmoinen 1,10 metriä ja oliko toinen 1,20 metriä. Mutta tosi paljon kanssa kukkia, mutta ei ole niitä tomatinraakileita ei ole vielä tullut. Mutta on vähän hitaampi, mutta ihan hyvällä mallilla. Ja leikkauksen jälkeen sitten jopa basilikakin alkoi kasvamaan. Niin kuin nämä muutkin yrtit, niin heti kun leikkasin, niin alkoi sitä kasvua tapahtuu. Täällä korkealla on kaikkein eniten. Siellä jopa kukkii tuolla, että pitäisikö antaa kukkia rauhassa ja ottaa siemenet sieltä. Ja sitten 3 maissiahan mä esikasvatin. Siirsin tänne, 1 kuoli heti. Ja nyt tää 1 hän on tosi hyvin. En tiedä, tuleeko siitä mitään sitten yhdestä. Pitäisikö sillä olla joku kaveri? Mä oon sitä heilutellut nyt ja ehkä vielä aikaisin vielä, mutta antanut sille vähän tuulta. Ja toinen on nyt vasta sitten alkanut. Siellä on joku mötti ainakin. Alkanut sitten kasvavaa. Ulkona ei ole koskaan onnistunut. Että on se nyt kasvanut, mutta ei sitä niin kuin mitään ole sitten tullut kuitenkaan. Tuo on kyllä hurja tuo. Oliko tuokin? Niin ne on narannia. Joo, nuo molemmat. Tuo on hirveän korkea tuolla. Täytyisi latvat katkaista kohta. Turhaan ne kasvata tuota pituutta, että rupeisi vaan sitten
tekemään niitä tomaatteja. Tuolla on kanssa valtava isot. Että hyvältä näyttää. Toinen tomaattiviidakko on sitten täällä vanhassa talviankkalassa. On täällä Borlotto Papua kanssa, mikä on kiipeily aika lailla. Täällä on, mulla on koko aika nyt tää ollut tämä ovi tässä auki. Et aika tai täällä nyt niin kuumaltunut, mutta ehkä tänne ei kuitenkaan sit ihan tarpeeksi tuu aurinkoa. Mut kyllä nämä ihan hyvin on kasvanut. Mutta ei kyllä kukis sillä lailla niin kuin tuolla kasvihuoneen puolella. Mutta nämähän on periaatteessa ylimääräisiä kaikki, että se nyt on sama. Täytyy muistaa aina vaan kastella näitä sitten, koska nämä varsinkin, mitkä on tässä ikkunalaudalla, niin nehän on helposti kuivuu. Mutta toivotaan, että täältäkin saatais sitten satoa. Täällä on näitä kääpiölajikkeita. Orange Hat ja Orange Stream ja sitten on tää ihan runkotomaatti Sibiriak ja Mongolian Dwarf kääpiö. Ja sitten oli Rosella, oli tuolla on noita hankala nimi tuo JJ. Ja sitten Roselloja oli tässä, nämähän kasvaa ihan hurjasti täällä kanssa. Kasvua on, mutta toivottavasti tulee sitten myös tomaattia syötäväksi. Tässä on mun surkea kukkapenkki. Tähän mun täytyisi hankkia nyt jotain perennoita, koska semmoisista yksivuotisista, niin niiden kanssa ei jaksa touhuta tai ei ehdi touhumaan. Tässä on Lapinnauhus, mikä on nyt aloittelemassa kukintaa. Valtavasti kukkia siinä tulossa. Sitten tässä on Pioni, mikä on ollut varmaan 5 vuotta. Kerran mä oon sen paikkaa vaihtanut ja siitä se ei oikein ehkä tykännyt, vaikka se viihtynyt siellä vanhassakaan paikassa. Onko tässä mikä tää on? Bunker Hill on tää Pionien kodi Kuusamon puutarhasta ostettu. Nyt muistaa enää mikä nimi, mutta ei toimi kai enää. Sitten täällä on tää Valeriana, mitä en ole mitenkään kuitenkaan sit käyttänyt, vaikka ajattelin. Ja sitten tämä vuorikilpi. Tähän pitäisi saada kyllä jotain nyt silleen. Pitäisi ehkä tehdä semmoinen korotettu laatikko ja uudet mullat jostain, mutta täytyy katsoa syksyllä sitten. Nämä kellot, luonnonvaraiset kellokukat kasvaa hauskasti tuolla lasilevyn takana. Lasilevy oli tässä laatikossa meillä perunan suojana, ettei kanat mennyt niitä nyppimään. Ja sitten täällä ulkopuolellakin kasvaa samaa kelloa. Mutta se ei kasva tästä maasta, vaan se tulee täältä hauskasti täältä välistä. Vähän hankala kastena. Nuo tulee kyllä tuolta, mutta nämä tulee tuolta välistä. Erikoinen. Rikkaruohot villiintyy täällä. Ei sitä oikein jaksa. Tänä vuonna kyllä on ollut niin kaiken näköistä. Ja nyt tää helle niin ei oikein jaksa kitkeäkään. Jotain vähän aikaa jaksaa, mutta sitten tulee niin kuuma ja rupeaa jo pyöryttää. Tuossa oli muutama alku. Onko täällä? Täällä ei niin kuin näkyisi olevan. Siinä on kyllä kukkia on tulossa. Täällä on komeet kukat ja täällä on komea alkukin siinä. Tässä on ollut tämmöisiä lehtikatetta. Ja se on pysynytkin sit hyvin. Ai siinä on 2 alkua siinä. 3 on paljossa täällä varjossa. On siinäkin nyt tulossa vähän kukkia, mutta huomattavasti pienempi. Tässä mulla oli 1, mutta ne kuoli silloin jo kesäkuussa. Ja täällä on sitten tämä kokeilu näistä evakosta ulkona. Niin nämähän on nyt jopa vähän kasvanut.
Ei ne kovin korkeita vielä ole, mutta ei ole kuollutkaan, että sinänsä. Tämä on kyllä suojainen ja lämmin paikka, että ei sen puoleen. Ja sipiriak on tällä puolella sitten. Perunat kyllä on nyt viihtynyt. Perunaa ei yleensä koskaan kastella. Tämä on niin iso ala, että no tämä nyt ei ole iso, mutta ennen oli aika iso ala, niin se on ihan mahdotonta. Mutta kerran ollaan tässä, pari kertaa ollaan nyt syöty jo. Ihan kivan kokoisia on jo. Ihan uuden perunan verosia. Mutta sitten katsotaan noita papuja. Tässä on härkäpapua. Mitä nämä korkeimmat on. Yli 70 senttisiä on nuo korkeimmat. Ja niillä ei ole mitään tukea nyt ollut, mutta nyt ajattelin laittaa, koska jos nyt tulee joku ukkoskuuro ja vettä sataa, niin sitten se varmaan kaataa ne naruja laitettava. Ja sama täällä on yhdet tämmöiset herneet kanssa. Niille kanssa laitan nyt narut, niin pysyvät pystyssä eivätkä makoile. Ei paljon tuulenvirettä ole järvellä. Tässä on virkistystä. Kato, mansikka. On aika kesy, kun se on kädestä. Oh. Onko tämä pelikesy? Sitten kun tää ärjäsen, niin tää ei ole kesy. Nyt tää on jo menossa takaisin. Kasaan. Kasarista löytyi yksi suti, joka oli ihan tukossa. Sieltä irtosi semmonen iso palanen sit oikein, kun rassasin auki. Ja kaverit tulee taas tuolta. Juu. Tämä kävi äsken täällä sisään. Mä kävin sen verran, että mä olin minuutin pois tästä. Mä tulin takaisin. Ja hän oli mennyt sisälle. Sitten kun mä menin tuonne, niin se oli siellä sisällä. Että kyllähän ne heti vahtaa ja katsoo. Mutta se on niin tukalaa heillä olla. Sun täytyisi vähän ajatella heitä ja äkkihän sen ne papanat ja pissat sieltä siivoot. Juu. Äkkiä. Neljä porokana aitauksessa. Siellä se mirmeli on suppailemassa.